Otetaanko rukous tähän alkuun ja pyydetään Herralta viisautta. Kiitoksia taivaallinen Isä tästä päivästä ja Herra Jeesus sinun armosta ja Pyhän Hengen osallisuudesta. Ilmesty tässä hetkessä ja avaa sanasi, puhu meille ja me haluamme kuulla mitä Henki sanoo seurakunnalle. Herra, anna kuulevat korvat tähän hetkeen ja näkevät silmät, että voisimme ottaa sen mitä sinä tahdot puhua ja myös avaran meidän sydäntämme, että siellä olisi tilaa Jumalan sanalle asua runsaasti meissä, Kristuksen sana, tänäkin päivänä. Ja johdata meitä kaikkeen totuuteen sinun sanasi kautta. Anna anteeksi meidän syntimme ja uudista, Herra, meitä tänä päivänä. Ja avaa meille Jeesus Kristus meidän silmiemme eteen. Sanan kautta. Kunnia Jumalalle. Kiitos, Herra Jeesus. Aamen. Aamen. Mulla on tämmöinen aihe kuin rautaristi, mistä mä halusin puhua. Ja oikeastaan rautaristi ja puuristi, voisi sanoa, on se sanoma. Ja mä siihen tuun tuossa. Mutta mä aloitan tämmöistä paikasta, mikä mulle puhutteli. Tällä Pietarin lopuajan sanoma. Mitä hyvin harvoin luetaan kuitenkaan lopuajan sanomana, niin on ensimmäinen Pietarin kirje ja 4. luku ja sieltä jakeesta 7 eteenpäin. Ja täällä on väliotsikkona Jumalan armon huoneen haltijat. Me ollaan näitä huoneen haltijoita Jumalan armosta ja tätä Jumalan armoa me tarjotaan myös ihmisille, jotka kaipaavat armoa. Täällä sanotaan näin, jakeesta 7. Mutta kaiken loppu on lähellä. Sen tähden olkaa maltilliset ja raittiit rukoilemaan. Ennen kaikkea olkoon teidän rakkautenne toisianne kohtaa harras, sillä rakkaus peittää syntien paljouden. Olkaa vieraanvaraisia toinen toistanne kohtaan nurkumatta. Palvelkaa toisianne kukin sillä armolahjalla, minkä on saanut Jumalan moninaisen armon hyvinä huoneen haltioina. Jos joku puhuu, puhukoon niin kuin Jumalan sanoja. Jos joku palvelee, palvelkoon se voiman mukaan, minkä Jumala antaa, että Jumala tulisi kaikessa kirkastetuksi Jeesuksen Kristuksen kautta. Hänen on kunnia ja valta aina ja iankaikkisesti. Aamen. Ja Pietarin kirjeessä tulee tämmöisiä aamen-kohtia aika montakin tässä, että hän on ikään kuin lopettavinaan, mutta sitten tulee jotakin uutta. Sieltä toivottavasti minä pääsen siihen aameneen tässä ihan sukkelasti, että en rupia puhumaan ohite sitten. Mutta tässä pari ajatusta. Sanottiin, että kaiken loppu on lähellä. Tästä Pietari lähti. Hän odotti, että tämä kaikki tulee päättymykseen. Ja näin se on. Mekin odotamme tämän aikakauden loppua ja Jeesuksen Kristuksen tulemusta. Me tiedämme, että kaiken loppu on lähellä. Kaikki tulee loppumaan. Mitä me tässä silmillemme näemme, meidän ruumiita myöten. Ja sitten sanotaan sen tähden, olkaa maltilliset ja raittiita rukoilemaan. Tämä maltillisuus on semmoinen, että minä ainakin olen itsessä huomannut sitä, että sitä voisi olla meissä enemmänkin. Ja se on rukousaihe, mutta tässä kehotettiin olemaan maltillisia. Kuinka äkkiä tulee meilläkin mieleen, että jos katsoo elämääkin taaksepäin, niin monta huonoa päätöstä, monta väärää sanaa olisi jäänyt sanomatta ja tekemättä, jos se olisi oltu maltillisia. Koska sitten se Pietari kääntää tässä katseen rakkauteen, joka peittää syntien paljouden. Ja tässä tämä yksi asia, että olkaa vieraanvaraisia toinen toistanne kohtaan nurkumatta. Tämäkin on minulle sitten kanssa aina puhutellut siinä, että ja mä tiedänkin, kun usko on tullut, se on niin ihmeellistä, kun sillä inhimillisesti vieraiden ihmistä, minäkään tiedän, miten jotenkin vanhojen ukkojen kanssa ja vähän nuoriempienkin ukkojen kanssa tässä istuu, että ketä nämä oikein on, jos minä lihan puolesta ajattelen. Mutta kun on syntynyt Jumalan perheeseen, niistä läheisistä veljistä ja sisällistä on tullut perheen jäseniä. Meillä on jopa läheisempi yhteys keskenämme, kuin mitä saattaa olla lihan puolesta veliin ja sisariin. Niin tätä vieraanvaraisuutta Pietari muistutti myös. Ja mä uskon, että kun mennään loppua kohti, niin me tämmöiset kotikokoukset ja tämmöiset yhä enempi avautuu, jossa tämä vieraanvaraisuus tulee esille. Ja se on erikoista, kun saa
vaikka palvella siinä, että vaikka kokkaa siinä vaikka kotikokoukseen eväitä tai jollakin tavalla jollekin veljelle tai sisarelle, niin se voi olla hyvin siunaavaa siinä. Se on erikoista, että se voi olla hyvin siunaava hetki siinä. Ja tässä sitten tämä meidän kaikki tekeminen vielä, Paavali, näihin viimeisiin päiviin. Mä niin kuin tämän perustuksena, mistä me lähdetään liikkeelle, minkälaisia meidän tulisi olla Kristuksen seuraajina, niin täällä on palvelkaa toisianne. Lähdetään tässä liikkeelle. Ja tämä armo lahjoistakin puhutaan tässä, mutta sillä armolahjalla, minkä on saanut. Siis jokaisella on jotakin annettava. Sinä olet saanut Jumalan armosta lahjoja elämääsi. Ja vielä sanotaan, jos joku puhuu, puhukoon niin kuin Jumalan sanoja. Jos joku palavelee, palavelekoon sen voiman mukaan, minkä Jumala antaa. Jumala on antanut meille kykyä palavella. Mä näin yhden semmoisen kuvan tuossa, tai jossakin sosiaalisessa mediassa tuolla vilahtaa, niin siellä oli mies, joka oli kadulla saarnaamassa. Hänellä oli joku sairaus, hänellä oli joku jalkavika siinä, hän oli yksikätinen ja hän oli niinku oikein niinku fyysisesti pahasti vammautunut, niin hän kadulla julisti evankeliumia siinä. Niin kun me monesti mietitään, että onko minulla mitään kykyjä tai tämmöisiä millään tavalla palvella Jumalaa, niin kyllä meillä löytyy niitä kykyjä, mutta meillä valitettavasti löytyy sitten hyvin paljon selityksiä, miksi me emme käytä montaakaan kykyä. Mutta se joskus nousee semmoista, että vihollinen rupeaa meitä lannistamaan ja viemään alas, että sinusta ei ole tai sinusta ei tule tai jollakin tavalla vihollinen vie siihen paikkaan. Haluaa, että me lakkaisimme sen työn Herrassa. Ja kyllä minä ainakin omalla kohdallakin olen monta kertaa ollut sillä paikalla, että jos Herra ei olisi vahvistanut, niin kyllä olisi niin hanskat lentänyt tiskiin ja sinne jäänyt. Mutta tämä oli lopuajan sanomasta, mistä mä halusin avata. Niin otetaan Jeesuksen sanoja myös lopuajasta, Matteus 24 luku. Hyvin vahva luku ja joskus on kertonutkin tästä, että minullekin ihan äiti luki pienenä tätä näin. Ja hyvin on joku asiat sieltä pureutu pitkäksi aikaa elämää. Mutta täällä kerrotaan lopuajoista. Ja minä uskon, että me niistä aivan pahimmista asioista temmataan, mutta jollakin tavalla me näemme tämä vyöry jo laskeutuva, mitä tässä sanotaan. Esimerkiksi jakeesta 9 tällä tavalla. Silloin teidät annetaan vaivaan ja teitä tapetaan ja te joudutte kaikkien kansojen vihattavaksi minun nimeni tähden. Kun puhutaan tämmöistä herätyksistä ja hyvin positiivistakin kuvasta lopuajasta, niin tämä jae yksistään sotii kyllä semmoista ajatusta vastaan. Mutta sitten sanotaan tällä, ja silloin monet lankeavat pois. He antavat toinen toissa alttiiksi ja vihaavat toistaan. Ja monta väärää profeettaa nousee ja eksyttävät monta. Ja sen tähden, että laittomuus pääsee valtaan, kylmenee useampien rakkaus. Tässä ei ole myöskään, että jos laittomuus pääsee valtaan. Todella laittomuus pääsee valtaan. Tässäkin on keskusteltu, miten seurakunnassakin saattaa laittomuus, siis lähtee menee Jumalan sanasta pois. Miten siitä voi muuttua valtavirraksi ja se voi päästä valtaamaan siellä sijoja. Tämmöinen ajatus kokonaan. Mutta tämä pelottava asia tässä. Joku on sanonut, että tämä on pelottavin Raamatun profeettia. Tuossa jakeessa 12. Kylmenee useimpien rakkaus. Ja tänä päivänä valitettavasti niin seurakunnat ei ole kyllä semmoisia lämmittelypaikkoja vaan. Monestikin on kylmiä kuin jääkaapit. Mutta vaan pahoin pelkää, että se lähtee myös monesti sieltä meidän sydämestämme, että se tuli on ruvennut sammumaan ja se kylmyys rupeaa sieltä uhkumaan. Nimittäin tässä tämä kylmyys kuvataan jakeessa 10. Ja silloin monet lankeavat pois ja he antavat toisensa alttiiksi ja vihaavat toinen toistaan. Siis tulee luopumusta. Lankeavat pois. Tuo lankeavat sana on tuossa vielä skandalon. Tulee skandaaleja. Ja niiden seurauksina tulee valtavia, niin kuin sanotaan, riitoja täällä. Hajannusta ja tämmöistä, että annetaan toisen alttiiksi ja vihataan toinen toisia. Tämä on valtava iso riski lopuaikana, että meillä alkaa tämmöinen viha nousseen toisiakin kohtaan. Ja Jesaja puhuu tästä. Jesajan kirja 9. luvussa. Täällä itse asiassa on tämmöinen, sanotaanko se pihvi,
minkä minä sain tähän puheeseen, niin Jesajan kirja 9. luku. Ja sieltä mä käyn ensin tältä loppupuolelta katkelman. Jesaja 9 ja jakeesta 14 sanotaan tällä lailla, jakeeseen 18. Vanhin ja arvomies on pää, mutta profeetta, joka valhetta opettaa, on häntä. Ja tämän kansan johtajat tulivat eksyttäjiksi ja johdettavat joutuivat hämminkiin. Huomaa siellä, että siellä missä lampaat on hämmingissä, siellä johtajat on eksyttäjiä. Siellä taas, missä lampailla on selkeä näky, siellä on yleensä Herra Jeesus se iso johtaja ja siellä on johtaja paremmin palvelijoita. Mutta sitten sanotaan, sen tähden Herra ei iloitse sen nuorista miehistä eikä armahda sen orpoja ja leskiä, sillä he ovat kaikki jumalattomia ja pahantekijöitä. Ja jokainen suu puhuu hulluutta. Tämäkin tuntuu ihan, jos avaa tänä päivänä tuolta mediaa, niin siellä kuulee tämän kyllä huomaa, että jokainen suu puhuu hulluutta. Kaikesta tästä ei hänen vihansa ole asettunut ja vielä on hänen kätensä ojennettuna, sillä jumalattomuus palaa tulena, kuluttaa orjantappurat ja ohdakkeet ja sytyttää sankan metsän niin, että se savuna tupruaa ilmaan. Herran Sebaotin vihasta syttyy maa. Vihasta maa syttyy palaamaan ja kansa on kuin tulen syötävänä, toinen ei sääli toistansa. Ja tässä näin tämä, missä on tämmöinen hämminkiin joutuneet lampaat, niin se on ikävä, että siellä saattaa tulla jopa tämmöistä, ettei sääli toinen toistansa. Tässäkin nähdään tämä, että antaa toinen toissa alttiiksi, pureskellaan toisia. Ja tulee, niin kuin voisi sanoa, että tämmöistä harhaoppia, ja tämmöisiä, niin kuin tässä puhuttiin eksyttäjistä johtajina, niin semmoista aikakautta varjostaa riidat, hajaannus ja luopumus sekä petokset. Se on hirveän vaikea, kun tapahtuu tämmöisiä. Ja tässä vielä sitten sanotaan tällä lailla, tätä kuvataan raadollisesti, minkälaiseksi tämä Herran kansa oli muuttunut tässä. Jakeessa 19. Ahmivat oikealta, mutta on yhä nälkä. Syövät vasemmalta, mutta eivät saa kylläänsä. Jokainen syö omaan käsivartensa lihaa. Tässäkin jotenkin tuntuu myös se, että monella niin hengellistä evästä, jos se ei löydy, niin se näkyy tänä päivänä, että ahmitaan oikealta ja vasemmalta ja ei löydy sitä evästä. Se tulee sinne, niin kuin tässä kuvattiin, että kansanjohtajat tulivat eksyttäjiksi, niin siellä ei ole sitä ruokaa, koska semmoinen, joka on hyvä johtaja, se pysyy sanassa ja huono johtaja, sillä ei ole sitä evästä. Ja täällä sanotaan sitten jakeessa 20 vielä tässä luvun lopussa, Manasse Efraimia ja Efraim Manassea, molemmat yhdessä käyvät Juudan kimppuun. Kaikesta tästä ei hänen vihansa ole asettunut ja vielä on hänen kätensä ojennettuna. Eikö erikoinen, kun Jumalan viha syttyy jossakin, niin hän antaa tulla niin sanotusti sisällissodan ja riidat ja hajannuksen. Ja se kuvaa tässä, kun me ajatellaan, kun tänäkin päivänä nähdään eksymyksiä ja tämmöisiä, mitä virtaa, niin se on merkki siitä, että Jumalan käsi on ojennettuna. Jollakin tavalla määrättynä tavalla, niin kuin Jumalan vasen käsi ikään kuin. Että hän sallii tapahtua tämmöisiä, niin kuin Manasse ja Efraim, ne oli samaan Joosefin, joka on kuva Kristuksesta, samaan Joosefin veljeksiä keskenänsä. Niin ne rupeavat syömään toisia, joiden pitäisi olla veljenä taistelemassa yhdessä totuuden puolesta. Tämmöistä tapahtuu ja semmoinen, miten niin Israelin kansan keskelläkin, kun oli suuria siunauksia ja Herra ilmestyi sinne, niin sitten kun alkoi menneen niin eteenpäin sitä aikaa, niin alkoi tulla ongelmia. Toisessa Samuelin kirjassa, toinen Samuelin kirja 15. luvussa, Daavid on voittanut suuret taistelut. Hän on Goliatit kukistanut siellä, hän on voideltu kuninkaaksi, hän on voittanut filistealaiset ja hän pääsi sinne aivan ylös asti. Niin yllättäen tulee petos. Toinen Samueli 15 ja jakeesta 13
läheltä tulee isku siihen. Ja nehän on kipeimpiä iskuja. Jakeesta 13. Niin tultiin Daavidin luo ja ilmoitettiin, Israelin miesten sydämet ovat kääntyneet Absalomin puolelle. Daavidin oma poika petti hänet. Silloin Daavid sanoi kaikille palvelijoillensa, jotka olivat hänen luonaan Jerusalemissa, nouskaa, paetkaa, sillä meillä ei ole muuta pelastusta Absalomin käsistä. Lähtekää kiiruusti, ettei hän äkkiä saavuttaisi meitä ja saattaisi onnettomuutta meille ja surmaisi kaupungin asukkaita miekan terällä. Ja tässähän on hyvin vahva kuva, jos ajatellaan tällainen niin tässä Absalomissa antikristuksesta. Se nouseekin kuninkaan sijaiseksi, toiseksi kuninkaaksi, ikään kuin toiseksi messiaksi, itsensä julistaa kuninkaaksi ja voittaa ne sydämet. Ja tänä päivänäkin me nähdään tietenkin, että siellä missä nousee harhaliikkeitä, niin siellä nousee tämmöisiä kuninkaita sitten, jotka voittaa sydämet puolellensa. Ja se on erikoinen, että niin kuin sydämekin ajatellaan tuossa, niin monesti se menee, että tämmöillä tunnepuolen asioilla ja semmoisilla kiedotaan ihmisiä sitten mukaansa. Mutta Absalom oli tämmöinen ja se oli Daavidille hirviä murhe. Daavidhan halusi, että Absalomille kaikkea parasta siinä ja ettei mitään pahaa tapahtuisi. Tässä näkyy se Daavidin oikea sydämen laatu, että kun hän näki tämmöisen hirveän petoksen, niin hän ei vihasta käsiin lähtenyt siihen taisteluun. Ja täällä lähdään sitten, kun mennään pari lukua eteenpäin, niin mikä tämänkin tarinan sitten päätös on. Ja mekin kun nähdään tämmöisiä liikehintoja, niin määrätyllä tavalla olisi joskus hyvä muistaa tämä, että kyllä Herra sitten tarttuu myös niihin asioihin, ettei sillä lihan käsivarrella yritetä lähteä viemään liian pitkälle. Nimittäin täällä toinen Samueli 18 luvusta, sieltä jakeesta 6 eteenpäin. Niin väki lähti kentälle Israelia vastaan ja taistelu tapahtui Efraimin metsässä. Nyt oltiin menty metsään tässä, jos näin voidaan sanoa. Siellä Daavidin palvelijat voittivat Israelin väen ja siellä oli sinä päivänä suuri mieshukka, 20 000 miestä. Oli suuri taistelu täällä. Ja täällä kun jakeesta 9 luetaan, ja Absalom sattui yhteen Daavidin palvelijan kanssa. Absalom ratsasti muulilla ja kun muuli tuli suureen tiheäoksaisen tammen alle, tarttui hän päästään tammeen niin, että hän jäi riippumaan taivaan ja maan välille, kun muuli juoksi hänen altansa. Huomaa, hän ratsasti muulilla, se on tämmöinen risteytys. Jumala ei halua, että me ratsastetaan millään risteytyksellä, vaan että me ollaan selkeä tämä linjat, että sinä voi ruveta risteyttämään totuutta ja valhetta. Niin kuin me ajatellaan, että Jeesus tuli nöyränä aasilla, ja sitten Egyptissä taas ratsastaa hevosella, hevoset kuvaa semmoista omaa voimaa, niin sitä ei voida lähteä sekoittamaan. Niin täältä me löydetään kuitenkin sitten Absalom niin puusta riippumasta. Ja tästähän meille niin kuin avautuu kuvaa toisaalta Jeesuksesta ja toisaalta taas kuvaa sitten Juudaksesta. Nimittäin molemmat Uudessa testamentissa kaksi henkilöä, jotka ripustettiin puuhun. Toinen katkeraan loppuunsa ja toinen suurena voittajana, syntien kukistajana ja sovittajana. Ja tämä Absalomin tarina tässä, mitä tämä kuvaa siinä sitten, niin tässä, että miten sieltä me joskus nähdämme sieltä, että miten omasta joukosta nousee miehiä väärää opetusta opettamaan. Mutta Jumalan palvelijasta sanotaan, että hän ei ole valmis kärsimään pahaa. Ja Paavali, miten hän sovelti tätä ajatusta sitten, niin löytyy toisesta korintolaiskirjeestä, sen 11. luvusta, jossa puhutaan valheapostoleista. Ja Paavali puhuu terävästi näistä vääristä apostoleista täällä, että jos joku tulee ja saarnaa jotakin toista Jeesusta ja näin, niin Paavali täällä hyvin paheksuu tätä harhaa.
sitten hän tuo se oman sydämensä, kuinka häntä satuttaa tämmöiset. Niin jakeesta 28 tässä luvun lopussa, jakeeseen 29. Ja kaiken muun lisäksi joka päiväistä tunkeilua luonani, huolta kaikista seurakunnista. Kuka on heikko, etten minäkin olisi heikko, kuka lankeaa, ettei se minua polttaisi. Ja jotenkin me nähdään tässä, kun se vieras tuli vie sitten veliä ja sisaria, niin kyllä se meitäkin polttaa. Paavali kertoo toisessa paikassa Filippiläiskirjeessä, kuinka hän oikein itkien sanoo, kuinka jotkut, jotka on kerran ollut Herraa seuraamassa, niin ovat kääntyneet pois. Mekin kaikki, jotka olemme olleet uskossa, toiset pitempään, toiset lyhyempää, tiedämme sieluja, jotka kerran lätsivät seuraamaan Jeesusta ja kääntyvät pois. Niistä on todella suuri murhe. Ja pahimmassa tapauksessa heistä on tullut vielä Kristuksen ristin vihollisia, sillä että ne vastustaakin siinä sitten. Ehkä se saattaa olla joku läheinenkin ihminen, joku sisar tai veli siinä. Se on sitä kipeämpi, niin kuin Daavidin kohdalla se Absalom, joka lähti kääntymään sitten harhaan. Ja se on erikoista, kun Raamattuakin tutkii, niin se on jännä, että Jeesusta pahat henget tottelee. Mutta ihmiset ei niinkään. Tekeekö se jopa ihmisestä jollakin tavalla pahaa henkeä pahemman? Todella, joka tapauksessa ihminen on suuri syntinen. Me tarvitsemme armoa. Mutta tämä sitten, mikä on semmoinen ajatus tässä, kun tätä, niin kuin Paavali tässä puhuu näistä, että kuka lankeaa, ettei se minuun polttaisi, niin sitten semmoinen reaktio siinä, se on tämä, ja polttaminenkin meitä polttelee, kun me nähdään näitä asioita, niin se meidän ei kuitenkaan pitäisi olla semmoisia reaktiivisia, että me aina reagoimme sen mukaan, mitä tapahtuu, ja me heti aina sen mukaan lähdetään johonkin poukkoilemaan. Mä en nimittäin tiedä, kun mä saarnojakin valmistelen ja puheita, niin mä koitan aina se, että mikä on Herran sana. Että mä en rupia sen mukaan läsäyttää, että jos mulla edellispäivänä joku laittaa jonkun ilkeän viestin vaikka, niin mä seuraavana päivänä teen sitten siihen sopivan vastaisku saarnan, niin se on väärä tapa lähteä toimimaan. Mutta myös meillä henkilökohtaisessa elämässä, niin tämmöinen reaktiivisuus, että se maltillisuus, mistä Pietari aikaisemmin puhui, sillä voitettaisiin paljon. Sillä varjeltaisiin paljon. Nimittäin yksi semmoinen, mä oon joskus saattanut jossakin puhua tämmöisen yhden esimerkin, mikä minua on puhutellut. Niin Suomessa Mikael Agricola, suuri uskonpuhdista, erittäin viisas ja nöyre mies, niin hän toi uskonpuhdistuksen Suomeen ilman veren vuodatusta. Ja minä pidän, että siinä on niin kuin suuri hatunnoston paikka. Hän ei vienyt sitä, että täällä olisi kääntynyt veli veliää vastaan, että täällä olisi katoliset ja luterilaiset ruvennut taistelemaan. Nimittäin Saksassa kävi näin. Uskonpuhdistuksessa voi nähdä, että yhdellä puolella oli tämmöinen liberaalikin Erasmus Rotterdamilainen, joka oli vielä tämmöinen liberaali humanisti, mutta toisella puolella oli tämmöinen radikaali uskonpuhdistus sitten Thomas Muncheri, joka johti talonpoikaissotaa vuonna 1524, eli oli 13, taitaa olla 7 vuotta mennyt tuosta uskonpuhdistuksesta, tai kun tuo Martin Lutheri naulasi Wittenbergin kirkko-oveen teesinsä, niin syttyi sota. Ja siellä oli tämmöinen kaveri todella kuin Thomas Muncher. Ja tuossa sisällissodassa kuoli ainakin 100 000 saksalaista talonpoikkaa. Ja myös tämä Muncher itse teloitettiin. Hän oli eronnut katolista kirkosta jo ennen Lutherin teesejä ja hän oli ollut Lutherin seuraajakin siinä, tämä mies. Mutta hänelle ei riittänyt se, vaan hän halusi, että nyt radikaalisti heti. Ja lopulta hän kirjoitti pamfletteja jopa Lutheria vastaan ja moitti häntä liian kevyeksi ja itse alkoi kiinnostumaan mystiikasta. Hän tarttui niin kuin lihaa kirveeseen siinä, missä olisi pitänyt hengenmiekkaa käyttää. Ja hän oli
mukana voisi sanoa, että katkeruudesta ja vihasta käsi, ei rakkaudesta Kristukseen. Hän halusi ikään kuin kostaa sille Rooman kirkolle, että nyt kerta kaikkiaan lähdetään taistelemaan sitä vastaan. Hänhän uskoi, että maailmanloppu aivan käsillä, että Kristuksen pitää lähteä tällä tavalla valtaamaan sitten Jumalan valtakuntaa miekankin avulla siinä. Mutta hänet telotettiin vuoden päästä kapinasta. Jumala ei ollut kapinahankkeessa mukana. Tässä Raamattu sanoi, että kapinoitsija, se aiheuttaa pelkkää onnettomuutta ja turmiota. Tämä on meilläkin muistettava kaikessa. Tässä ei ollut siunaus mukana. Munter itse lopulta telotettiin, niin kuin totesi. Ja mikä tässä oli loppu sitten, niin Jumala ei siunannut tätä. Ja tässä me nähdään, että me voidaan lähestyä oikeallakin tavalla, tai oikeakin asia väärällä tavalla. Niin kuin sanoi Rautaristi tuossa, niin silloinhan nähtiin Suomessakin, kun Rautaristihän liittyy tietenkin Natsi-Saksan sotilaisiin, ja heillä oli tämä Rautaristi, niin Suomessakin innostuttiin, täällä oli tämmöinenkin liike kuin IKL-liike, ja mäkin joskus aikanaan katsoin, että kyllä siitäkin puhutaan turhaa pahaa, että kyllä se oli hyvä isänmaallinen liike. Mutta sitten kun on pikkusen saanut kasvaa, kiitos Herrassa, niin on ruvennut ymmärtämään, että on olemassa tämmöiset määrätyt ääripäät. Ja niissä tehdään monesti vääriäkin asioita. Ja mua puhutteli tuolla vanhassa testamentissa, luetaanpa sieltä katkelmasta, vähän aikaa jaksata, se mua kestää vielä, niin täällä on vikauhri 3. Mooseksen kirjassa, jakeessa 7, niin täällä minua puhutteli Jumala sanasta. Ikään kuin piirtyi semmoinen kuva, kun minä luin tätä katkelmaa. Täällä on 3. Mooseksen kirja, 7. luku sieltä alusta. Ja tämä on laki vikaa uhrista, se on korkeasti pyhä. Ja huomaa, meillä monesti vanhassa testamentissa erilaisia uhreja, niissähän kaikessa on täyttymys Kristuksessa. Ja on tärkeää muistaa, että tämmöinen vikaa uhri myös Kristuksessa. Se on tämmöinen tietämättään tehteitä virheitä, ja jos Kristuksessa, jos tätä vikaa uhuria, niin meistä ei kukaan pääsisi taivaaseen. Ja voisi sanoa, että kiitos Herralle, että tämä kitkee semmoisen adventistien opin semmoista tutkivasta tuomiosta pois kokonaan tämä vikaa uhuri. Nimittäin meidän ei tarvitse ruveta etsimään ja miettimään, että onko mä varmasti muistanut kaikki tunnustaa Herralle, että ei ole sittenkin 3 vuotta sitten, että tekiinköhän silloin jonkun synnin, etten pääsekään taivaaseen, että löytyy jotakin. Ei kyllä pyhä henki muistuttaa sitten, jos meillä on semmoisia asioita, mistä pitää tehdä parannusta. Mutta tämä vika uhri, niin tämä tarkoittaa sitä, että jos me tietämättä me teemme asioita, niin Herra armo peittää siinä, kiitos Jumalalle. Niin tässä on erikoinen tämä vika uhri ohjeistus sitten, miten se piti tehdä. Siinä paikassa, missä polttouhri teurastetaan, teurastettakoon myös vikauhri, ja se veri vihmottako alttarille ympäriinsä. Ja kaikki se rasva uhrattakoon, sekä rasva häntä että sisälmyksiä peittävä rasva, ja molemmat munuaiset ynnä niiden päällä lantiolihaksissa oleva rasva ja maksan lisäke, joka on irroitettava munuaisten luota. Ja pappi polttakoon ne alttarina uhrilla Herralle, se on vikauhri. Niin tämä, mitä minä tässä luin, niin tässähän kuvataan näitä eri elimiä ja tämmöisiä. Ja minulle oikein piirtyy tästä Jumalan sanasta, että se on skalpeli, joka leikkelee meitä tarkasti ja ottaa semmoisia palasia pois meistä. Että meidänkin on tärkeää, että kun me sitten tätä hengen miekkaa käytetään kuin skalpellia, että me emme lähde tarttumaan siihen lihakirveeseen, että meidän ei ole tarkoitus tappaa sitä potilasta, vaan parantaa se potilas. Myös siinäkin, kun me nähdään veljissä tai sitten eksyneissä vikaa, niin se ei ole tarkoitus lyödä sillä kirveellä päätä halaki, että sieltä saadaan se vikaa pois, vai se skalpelin käyttö tässä. Nimittäin nämä elimet, nämä oli hyvin tarkasti piti leikellä vanhassa testamentissa. Se Raamatussa puhutaan sitä meidän kaksiteräinen terävä miekka, joka erottaa luut ja ytimet. Siinä on tarkka leikkaus, niin myös Jumalan sanassa. Meidän on tärkeää, että me teemme semmoisia tarkkoja leikkauksia, ja me varmasti kaikki, jos olemme joskus kirurgin alla käyneet, niin toivomme, että myös kirurgi
käyttää sitä tarkkaa leikkausta, eikä hutkin. Minä en tiedä, mitään minun polovia on joskus leikattu ja mulla oli semmoinen kalliolla meni kerran polovi lapsena. Ehkä siinäkin voi jonkun hengellisen kuvan nähdä, miten tässä on joskus komporoitu. Mutta meni polovia edelleenkin, mulla on hyvin vaikea, jos mä joudun olleen polovillaan, niin se sattuu suunnattomasti. Ehkä siinä on siinäkin oma kuvansa, mutta se on leikattu joskus ja minä kiitän Herraa, että siellä oli hyvä skalpelin terävä käyttö. Ja näin myös Jumala haluaa, että meidän Jumala-sanan käyttö olisi sillä lailla terävää, että se ei tekisi tappoja, vaan sen parantaisi. Koska Jumalan sana on parantava. Mutta vielä Jesajassa käydään mutka ja minä pääsen sitten tähän, voisi sanoa ihan tähän kruunuun tässä aivan lopussa. Mutta sitä ennen Jesaja 9 ja sieltä vielä yksi ajatus. Jesajan kirja 9. luku, tässähän on valtava kuva Kristuksesta, ja tämähän jouluna monestikin luetaan näitä jakeita, ja otetaan sieltä ihan alusta 5 jaetta. Kansa, joka pimeydessä vaeltaa, näkee suuren valkeuden, jotka asuvat kuoleman varjon maassa, niille loistaa valkeus. Eikö erikoinen monesti meidänkin uskoon tuloon, niin kyllä me on pimeydessä vaellettu ja siellä kuoleman varjon maassa, että vasta siellä me monesti rupeamme valkeutta etsimään, Herraa etsimään siellä pimeässä paikassa. Siellä Jeesus ilmestyy valona. Sinä lisäät kansan, annat sille suuren ilon, kiitos Jumalalle. Usko on ilo asia. He iloitsevat sinun edessäsi niin kuin eloaikana iloitaan, niin kuin saalijaossa riemuitaan. Ja tässä tulee, miksi se ilo tulee uskossa? Sillä heidän kuormansa ikeen, heidän olkainsa vitsan ja heidän käskiensä sauvan sinä särjet, niin kuin Midianin päivinä. Tässä tulisi äkkiä mielellään, että laittaisi tänne määrättyjä johtohenkilöitä jopa tähän ikeitten laittajaksi. Mutta varmasti meidän on nähtävä, että se on sielun vihollinen, joka orjuuttaa ihmisen sinne synnin kahaleisiin ja niihin pimeyden kahaleisiin. Ja niin kuin tässä kuvataan, kun Jeesus ilmestyy, niin hän katkoo nuo siteet ja kahalleet. Mä itse muistan, se oli valtava asia, kun tuli uskoon ja sai huomata, että otettiin ne Baalien nimet huulilta. Kun oli niin hirviä ollut kiroilleen, niin tapahtui sisäisessä elämässä muutosta. Minä en enää huutanut omaa heittomerkkeissä Herraani, vaan minä saan huutaa nyt uutta Herraa Jeesusta Kristusta samalla suulla. Kiitos Jumalalle. Tämä kielen käyttökin on muuten semmoinen merkki, kun Raamattu sanoi, että sydämen kyllyydestä suu puhuu. Että jos kovin paljon semmoisia ärräpäitä tai muita rupeaa lipsahtelemaan suusta, niin pitää miettiä, että mistä se sieltä oikein semmoinen lipsahtaa sitten uskovaisenkin elämässä. Mutta tässä jakeesta 4. Ja kaikki taistelun pauhassa tallatut sotakengät ja verellä tahratut vaipat poltetaan ja tulella kulutetaan. Ja tämmöinen asia kans, mikä meillä uskovaisillekin on hyvä muistaa, niin meillä ei ole sotakenkiä, vaan meillä on evankeliumin kengä. Tiedätkö, helposti tulee se, että meillä se sotakin tarttuu sillä lailla. Mä tiedän tuolla sosiaalisessa mediassakin, kun siellä joskus on teräviä tilanteita, niin siellä niin kuin tottuu jo sillä lailla antaa semmoisia määrättyjä vastaiskuja, että joku rupeaa sitten ihan heittää leikilläkin, niin saattaa suuttua siihen. Ja sen takia meillä kaikkien tulisi aina muistaa, että me olemme hitaita vastaamaan ja paremmin nopeita kuulemaan, eikä toisinpäin. Tämä ainakin minä olen kärsinyt tästä kielestäni ja se on vieläkin semmoisen työn alla. Kiitos Herralle, ne Baalien nimet on otettu huulilta, mutta kyllä siinä vielä työtä on. Mutta tämä sotakengät, ne ei kuulu uskovaisille, vaan alttius rauhan evankeliumille. Sillä lapsi on meille syntynyt, poika on meille annettu, jonka hartiolla on Herraus, ja hänen nimensä on ihmeellinen neuvonantaja, väkevä Jumala, iankaikkinen isä, rauhan ruhtinas. Tästähän on kysymys, että meille on lapsi syntynyt, Jeesus on tullut meidän elämään. Ja hän on myös ihmeellinen neuvonantaja. Tämä kannattaa muistaa, nimittäin tulee meidän elämässä niin paljon semmoisia tilanteita, joissa me tarvitaan neuvonantoa. Tarvitaan viisautta ja Jumala antaa. Kiitos Jumalalle. Ja David Wilkersoni sitten, tuosta sotakengistä vielä sen verran menen,
eteenpäin luin semmoista David Wilkersonin kirjaa siinä, muistaakseni semmoinen kuin Ehtoolla on oleva valoisa kirja. Ja siinä hän hyvin käsitteli semmoista kysymystä, että mikä on pahuus? Ja se on eittämättä hyvyyden vastakohta. Mutta mikä on todella pahuus, kun se Raamattu sanoi, että olkoon kaikki pahuus teistä kaukana. Niin hän määritteli sen hyvin sillä lailla, että meillä sydämessämme sopukassa on semmoinen, että me haluamme pahaa toiselle. Siis toisen kärsivän. Tai jollakin tavalla. Eihän varmastikaan monikaan uskovainen sitä näin ääneen sano. Mutta sitten kun jollekin tapahtuu semmoinen onnettomuus, niin tuleeko semmoinen pieni pirun ääni, joka nauraa siellä, että hähää. Ja tämmöinen ei kuulu uskovaisille. Ja tästä meidän pitää tehdä parannusta, jos meillä on semmoinen pieni naurava piru sillä sydämessä, jos me nähdään jollekin onnettomuus koettava, koska kaikkia ihmisiä Jeesus rakastaa. Kaikille ihmisille, jos haluaa pelastaa. Olipa se tilanne mikä tahansa. Ja joskus on hyvä muistaa, kun Veikko Manninen sitten puolestaan sanoi, että Moosesta hänen käsivarsiansa kannatteli kaksi miestä. Raamattu sanoi, että Aaron ja Huur, mutta Veikko Manninen luki, että Aamori ja Huumori. Ja joskus on hyvä muistaa nämä kaksi asiaa, rakkaus ja huumori. Joskus voi ottaa huumorillakin asioita, että jos joku tuota veli vaikka vähän töykkäsee siinä, niin voihan tuota nauraakin sille, eikä ottaa niin heti herkästi itseensä. Ei meidän tarvitse niitä herneitä aina niellasta joka tilanteessa. Se viimeinen paikka, me menemme Rautaristiltä. Ja rautahan on semmoinen, kun ajatellaan, niin kuin mistä mä lähdin liikkeelle, mikä se oli se syy. Tai yksi mä katsoin sitä dokumenttia ja siinä oli natseja ja mä katsoin, että oli rautaristi. Tai heilläkin on risti. Niin kuin se oli suurin asia saada rautaristiä. Taitaa olla semmoinen vanha elokuvakin kuin Rautaristi, missä se yksi mies haluaa väen vängällä sen rautaristin saada. Se on se huippukunniamerkki siellä. Ja muistaakseni Adolf Hitlerilläkään ei koskaan muuta ollut kuin se rautaristi. Niin kuinka tuo olikaan kuitenkin niin irvikuva sitä oikeasta. Niin minä ruvasin miettimään tämä puuristi ja rautaristi eroa. Rautahan on tämmöinen kova ja kylmä. Puu taas on joustava ja lämmin. Ja näissä meilläkin pitää olla. Meidän pitää olla lujia, ei kovia. Ja vielä Raamattu sanoi, että ihaninta ihmisessä on hänen laupeutensa. Tätä myös Herra haluaa meissä kasvattaa. Ja semmoinen viimeinen paikka, mitä Pietari sanoo täältä. Me aloitimme Pietarin kirjeestä ja päätämme sinne. Ensimmäinen Pietarin kirje, toinen luku. Ja sieltä jakeesta 20 menemme loppuun. Kristitty palvelijana. Täällä sanotaan tällä lailla. Sillä mitä kiitettävää siinä on, jos te olette kärsivällisiä silloin, kun teitä syntienne tähden piestään. Mutta jos olette kärsivällisiä, kun hyvien tekojenne tähden saatte kärsiä, niin se on Jumalan armoa. Sillä siihen te olette kutsuttu, koska Kristuskin kärsi teidän puolestanne jättäen teille esikuvan, että te noudattaisitte hänen jälkiänsä, joka ei syntiä tehnyt ja jonka suussa ei petosta ollut, joka häntä herjatessa ei herjannut takaisin, joka kärsiessään ei uhannut, vaan jätti asiansa sen haltuun, joka oikein tuomitsee. Ja tähän pysähdyn siinä, että Jeesus jätti meille tämmöisen esikuvan kärsivänä palvelijana. Ja tämä on myös se, mitä me seuraamme, kärsivänä. Ja mä uskon, että jos me ollaan valmiita pahaa kärsimään, me voidaan saada suuria voittoja. Myös siinä, kun me lähemme niitä läheisiä, tai olemme eri tilanteissa tai muualla. Minäkin tässä aina säännöllisesti saan niitä kuolemantuomioprofetioita ja muita. Niin jos ei olisi yhtään valmis kärsimään, ja tässä en halua kerskata siinä, että kyllä minäkin olen hyvin mukavuuden halunnut ja paljon on semmoista elämässä. Mutta jos me emme ole yhtään valmiita kärsimään, niin on hyvin vähän se, mitä me voimme tehdä. Jeesus oli valmis kärsimään koko elämänsä, ystävä sinun ja minun syntien tähden. Meidän raskaiden veriruskeiden syntiä. Nimittäin nyt tulee siinä puuristin tykö, mihin me päätämme. Kaksi viimeistä jaetta tästä toisesta luvusta ensimmäistä Pietarin kirjettä. Joka itse kantoi meidän syntimme ruumiissansa ristin puuhun,
että me synneistä pois kuolleena eläisimme vanhurskaudelle, ja hänen haavaisa kautta te olette paratut, sillä te olitte eksyksissä niin kuin lampaat, mutta nyt te olette palanneet sielujenne paimenen ja kaitsijan tykö. Kiitos Herralle. Aamen. Aamen.